Mä olen nyt täällä Mikkelissä. Mulla on aika varattuna Brusilan Pirkolle, joka on naisten tautien erikoislääkäri ja seksuaaliterapeutti. Mennään kattoo, ottaako Pirkko vastaan. No hei Maija. No hei. Mitä on tänään sydämelläsi? No kuule, mulla olisi vähän isompi huoli tänään. Mä tästä mietin, että minkälaisessa kunnossa on naisten lantion pohjalihakset nykyään? Valitettavan huonossa kunnossa. Meillä on sellainen tilanne, että äitiysvalmennuksessa ja synnytysten jälkeisessä hoidossa mielestäni ei riittävän hyvin huomioida sitä, että naiset alkaisivat jo ennaltaehkäisevästi ja synnytyksen jälkeen erityisesti panostaa lantiolihastensa hyvään kuntoon. Et se on meillä laiminlyöty asia. Kun vertaa esimerkiksi arabikulttuuriin, missä harrastetaan vatsatanssia, niin siellä on hyvin tyypillistä, että naiset nimenomaan panostavat tähän, että lantionpohjalihakset pitää olla kunnossa. No miten se näkyy sitten aina? Mikä on ne isoimmat Se on huolet? hyvin tyypillistä, että naiset alkavat valittaa virtsankarkailua. Sitä alkaa esiintyä jo hyvin pian, jo ennen vaihdevuosienkin ajankohtaa, mutta sitten jo viimeistään siinä vaiheessa ja myöhemmässä vaiheessa, kun estrogeenituotanto elimistöstä on loppunut ja kudosten se rispautuminen, synnytyksessä tapahtunut venyminen, niin se alkaa sitten vaikuttaa, ettei enää se kudoskimmoisuutta ole. Ja sen seurauksena sitten virtsa karkaa enemmän ja enemmän. Silloin on paljon enemmän työtä ja jopa sitten joudutaan turvautumaan vaikeimmissa tapauksissa leikkauksiinkin, kun se olisi ennaltaehkäistävissä. Jos panostaisimme jo nuoruudesta, mieluimmin mä suositankin, että jo pikkutytöille pitäisi opettaa, että lantionpohjalihaksi ja koko kehon hyvinvointia ja lihaskuntoa pitää ylläpitää. Aivan, lantionpohjalihakset on tärkeässä roolissa.